Noin 20-vuotias nainen raiskattiin sunnuntain vastaisena yönä. Asuntoalueen läpikävelyttä naista alkoi seurata miesjoukko. Nainen lähti juosten karkuun, miehet saivat hänet kiinni kirjaston kohdalla. Poliisi epäilee miehiä ulkomaalaistaustaisiksi. Tänään hullussa jutussa. Rikostilastot vahvistavat, että näin se on. Raiskauksissa tekijäksi epäilty on hyvin usein ulkomaalainen. Mulle jää usein semmoinen olo, että onko tämä ihminen mahtanut tietää, että miten äärettömän ankara seksuaalirikoslaki tässä maassa on. Eikö sana kuulu vai eikö se tehoa, kun nainen sanoo ei? Ei tarkoittaa monissa kulttuureissa kyllä. Hullu juttu teki maahantulijoille pienen opetusvideon. Pari vinkkiä tipahtaa myös suomalaisille naisille. Apua! Helsingin Kaisaniemen puisto, pahamaineinen kuuluisa raiskauspuisto. Onko hurjalle maineelle katetta? Kaisaniemen puistolla on huonompi maine, mitä se on ansainnut. Tyypillinen raiskaus ei tapahdu Kaisaniemen puistossa eikä missään muussakaan puistossa. Ei todellakaan. Kaikkein tyypillisin rikospaikka on asunto. Sen sijaan, kun näitä raiskausuutisia, näitä pieniä yhdenpalstan uutisia tavallisimmin lehdistä lukee, niin niistä tulee sellainen olo, että hyvin usein niissä tekijäksi nimetään tai kuvaillaan ulkomaalainen henkilö. Se on ihan totta, koska rikoksista epäilyistä aika iso osa on ulkomaalaistaustaisia. Tässä on valtakunnallinen tilasto ulkomaalaisten epäiltyjen osuudesta yleisimmissä rikoslajeissa. Raiskausrikoksissa näkyy selvä piikki, ulkomaalaisten osuus epäillyistä 27%. Kaikissa rikoksissa yhteensä ulkomaalaisia oli vain 5,5%. Tyypillisesti se tapahtuu ravintola-illan jatkoilla jossain bileiden bileissä, sivuhuoneessa. Tytöt on oikeastaan niin kuin äimän käkenä niissä tilanteissa, että no mitä mä nyt teen? Erilaiset seksuaalikulttuurit törmää. Että tämmöinen ulkomaalaistaustainen poika ehkä tulkitsee sitten jotkut asiat eri lailla kuin suomalainen poika. Lehtori Päivi Käri Jane on ollut 20 vuotta naimisissa libanonilais-ranskalaisen miehen kanssa, on arabiliiketoiminnan asiantuntija ja maailman kansalainen, nyt Espoon monikulttuurisen toimikunnan jäsen. Ei tarkoittaa monissa kulttuureissa kyllä. Et jos sä sanot ei, ja jos sä sanot ei, niin toinen osapuoli tietää, että se kolmas kerta on se todellinen, se on kyllä. Et jos sä oot sun käytöksellä osoittanut, että sä olet kiinnostunut ja sä olet vaikka vähän mummallas ehkä roikkunut ja pusutellut ja näin, niin se tarkoittaa käytännössä niin kuin kyllä, se vaikka sä sanot ei. Koska se sana siinä ei tarkoita niin paljon kuin se elekieli. Jossain kulttuureissa niin jo katsekontakti on tietynlainen lupa, tai sitten jos sä vastaantat rinkkejä, vietät illan miehen kanssa ulkomaalaistaustassa, niin se on jo lupa, ja sitten jos nainen vielä kutsuu yöllä kylään, niin että se on sitten jo niin kuin suora lupa. Suomessa raiskaus on aina sen tekijän vika. Ja sitten on olemassa kulttuureita, jossa raiskaus on aina naisen vika. Tässä kotouttamisohjelmassa on tämmöinen selvä niin kuin puute, että pitäisi ihan kertoa meidän laista, meidän tavoista, myös naisen ja naisen asemaan liittyen muuhunkin kuin, että Suomessa nainen on presidentti. Ja jotkut on sanonut mulle ihan tosi hölmistyneenä, että naisen ei hän tarkoittaa kyllä. Hänet on kasvatettu niin ja hän on kasvanut semmoisessa kulttuurissa ja hän uskoo niin. Saattaa olla, että sitten tämmöinen ulkomaalaistaustainen ei kerta kaikkiaan ymmärrä sitä, että hän on voinut syyllistyä rikokseen, varsinkin jos hän ei tässä teossa käytä mitään väkivaltaa. Epäilty hyvin usein sitten kertoo näin, että siinä harrastettiin sulassa sovussa. Seksiä. Tässä on tilasto Helsingistä. Ulkomaalaisten osuus niistä henkilöistä, joita epäiltiin aikuiseen kohdistuvasta seksuaalirikoksesta.
2000-luvun keskiarvo on 35%, joka kolmas epäilyistä oli siis ulkomaalainen. Kenen pitäisi opettaa näitä ulkomaalaisia miehiä suomalaisille tavoille? Sekä poliisin että muiden viranomaisten, niiden viranomaisten, jotka huolehtii heidän kotouttamisestaan. Viranomaisten oppimateriaalit maahanmuuttajille eivät vaikuta hääppöisiltä. Tässä on työministeriön julkaisema video maahanmuuttajien kotoutuminen Suomeen. Kenties huonoin audiovisuaalinen tuote, mitä olen ikinä eläissäni nähnyt. Kuka tällaisesta voi viisastua yhtään mitään? Suomi on kansanvaltainen ja demokraattinen tasavalta. Maata johtaa presidentti yhdessä hallituksen ja eduskunnan kanssa. Presidentti valitaan vaaleilla joka kuudes vuosi. Ihan roskaa. Sen sijaan tässä on hollantilaisten viritelmä. Naar Nederland, kohti Hollantia varmaankin suomeksi. Ehkä paras opetusvideo, mitä olen ikinä eläissäni nähnyt. A good example of the Dutch culture is the tradition of keeping the curtains open. This is to let everyone know that you have nothing to hide. But the idea is not for everyone to shamelessly look in. Hollantilaisten täysjärkisen ja selväkielisen videon innoittamana Hullu Juttu päätti jeesata suomalaisviranomaisia. Teimme kotouttamisvideon bonusraidan aiheesta naisen oikeus sanoa ei. On aivan tavallista, että suomalainen nainen käy ravintoloissa yksin tai ystävättäriensä kanssa. Tavallista on sekin, että nainen juo paljon alkoholia. Se ei kuitenkaan tarkoita, että hän olisi huono nainen ja kaikkien käytettävissä. Sano, että tykkäät musta arabiaksi. Mies ja nainen tapaavat ravintolassa, pitävät toistensa seurasta. Nainen kutsuu kotiinsa jatkamaan juhlia. Perillä soitetaan romanttista musiikkia, suukotellaankin, mutta sitten nainen sanoo ei. Hän ei halua mennä pidemmälle. Hän ei halua seksiä. Onks mä tehnyt jotain pahaa? Että sitä ei joudu susta. Hei, voisit sä päästää irti, hei. Miksi mä tuntin tänne? Hei. Mies, joka ei noudata naisen kieltäytymistä, vaan pakottaa naisen seksiin, syyllistyy rikokseen. Jos sä lähtisit omaan kotiin kuitenkin. Jep, jep. Katsotaan toinen tilanne. Tämäkin on Suomessa melko tavallinen. Tullaan baarista jatkoille. Nainen on juonut paljon, juo vielä lisää. Hänestä ei ole enää sanomaan ei, mutta miehen ei pidä käyttää tilannetta hyväkseen. Jos ryhtyy seksiin ilman naisen suostumusta, syyllistyy rikokseen. Tässä tilanteessa suomalainen mies vetää yleensä palttoon päälleen ja lähtee kotiin. No tästä lähdet tonne päin suoraan, niin siellä tulee rautatieasema. Saanko kävellä vähän sun kanssa? No. Vähän matkan päästä. Kävele vaan, kai mä voin sua estää. Mies ja nainen kohtaavat kadulla. Jutellaan niitä näitä. Nainen vaikuttaa ystävälliseltä. Nainen hymyilee ja sekös innostaa miestä, joka ei vielä ole oppinut tuntemaan, että Suomessa naisen hymy ei vielä merkitse mitään enempää. Mies haluaa tehdä lähempää tuttavuutta, lähtee seuraamaan naista. Nainen vähän estelee, mutta mies luulee sen olevan vain peliä ja seuraa kannoilla sitkeästi. Ikävimmillään nämä tilanteet ovat päättyneet seksirikokseen jo rappukäytävässä. Mä varmaan tästä kyllä löydän itse kotiin, että se keskusta oli tonne suuntaan, niin jos sä... Eiku ihan totta, mä menen nyt kotiin, sä et osta mulle mitään. Suomalaiset ilmaisevat itseään pidättyvästi ja ääntä korottamatta. Vaikka nainen ei kiellä ihan huutamalla, hänen tahtoaan pitää kunnioittaa.
Mä asun tässä ja mä varmaan selviin tästä ihan yksin, että se keskusta oli tonne suuntaan. Joo, hei, kiitoksia tosi paljon. Tuota, oli tosi kiva tavata sun, Jaakko. Joo, samoin. Saanko tarjoa joskus kahvilla tai haluaisitko jossain leffaa? Tai... Ei, kiitos. Raiskausrikosten torjumiseksi poliisilla on antaa neuvoja myös suomalaisille naisille. Ja jos hän ei poistu, silloin voi soittaa poliisin hälytyskeskukseen. Eikä ole mikään häpeä alkaa huutaa apua. Ja opetusvideo pyörimään, antaa mennä. Kun joku lähtee seuraamaan sinua kadulla vasten tahtoasi, torju hänet selvästi ja suureen ääneen. Hei, nyt ihan totta. Jos et sä lähde pois, niin mä huudan apua. Sun täytyy nyt lähteä. Mutta rauhallisesti. Apua! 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 Jos et huuda apua, vaan ainoastaan haukut miestä inhottavaksi ja idiootiksi, ohikulkijat luulevat, että kyseessä on rakastavaisten riita, johon ei pidä puuttua. Tästä koko asiasta ongelmasta ei saisi puhua ollenkaan. No mitään asiaa ei voi muuttaa, ellei sitä siihen liittyviä tosiasioita ensin hyväksy. Että tämän ilmiön ja asian maton alle lakaisu ei kyllä auta ketään, ei edes näitä ulkomaalaistaustaisia poikia. Täysin hullua. Katsokaa, Tilkan entinen sotilasairaala, josta on tulossa yksityinen vanhusten hoivakoti. Sinne on tulossa filippiiniläisiä hoitajia, mikä ehkä ei lupaa hyvää suomalaisten hoitajien palkkavaatimuksille, mutta myös vanhusten on syytä hieman varautua filippiinojen tuloon. Jos heitä alkaa tulla sieltä enemmänkin, filippiinothan osaavat englantia, mutta ehkä vanhuksen on hyvä osata muutama sana filippiinokieltä. Se tekee varmasti vaikutuksen. Opetankin muutamia tyypillisiä vanhankotifraaseja filippiinokielellä. Sattuu, sattuu. Se on filippiinoksi. Aray masagit? Kuka te olette? Sino po kayo? Sino po kayo? Menkää pois! Umalis kayo dito? Ja vielä, haluan kotiin. Gusto kong umuvi? Viimeinen tavun tärkein ja intonaatio nousee siinä. Täysin hullua.